Aloitetaan alkuverryttelyllä, otetaan selän kierrot heti alkuun. Tämä on hyvä perusliike, lämmittely, jäähdyttely, liike, verryttelyliike. Koita pitää lantio suunnattuna suurin piirtein eteenpäin niin, ettei ainakaan kierto mene sinne polviin asti. Jätä keskelle, pyöräytä käsi kerrallaan ympäri. Käännä rintakehää mukana sinne sivulle. Hyvä. Avaa kädet, halaa, pyöristä selkää, avaa ja halaa. Ja nämä liikkeet voit tehdä aina oman kehon myötäisesti. Eli voit tehdä vähän hitaammin, voit tehdä vähän nopeammin. Tai ei ehkä tästä tahdista enää nopeammin. Tämä on jo aika reipas tahti. Jätä alas. Taivuta sivulta sivulle. Käyt siellä vaan. Ei jäädä venyttämään vielä tässä vaiheessa. Hyvä, jätä alas. Sitten avataan vähän lonkkia. Pyöräytä sieltä jalka kerrallaan ympäri. Hyvä. Heitä jalkaa eteen taan ja kädet heijaa siinä rennosti mukana. Vastakäsi aina, jalka aina edessä. Ja sitten toinen puoli. Heitä eteen taas rennosti. Hyvä. Tuo jalat yhteen. Tuo kädet sinne polvien päälle tai sitten etureisille ja pyörittele. Jos sun polvet ei tykkää pyörittelystä, niin teet pienet kyykyt. Sitten jos pyörittelet, niin myös toiseen suuntaan. Hyvä. Hiihtojousto varpaille asti ja heijaa. Varpaille asti pieni hetki tasapainoa siellä, tasapainoilua siellä ylhäällä. Hyvä. Ja sitten voit pyöräyttää sieltä vielä kädet auki muutaman kerran. Ja päästä alas. Hyvä. Siitä alkaisi lihaskuntotreeni tai lihaskunto-osio. Kädet selän taakse, noin lantioleminen haara-asento, polvet pikkasen koukkuun. Kallista selkää eteen. Niska selkärangan jatkeena, kun kallistat eteen. Muista pitää olkapäät sivuilla, kyynärpäät auki sivuilla. Ja ei ole pakko mennä vaakatasoon, voi jättää ylemmäskin. Ja jos sulla on painoja, niin niitä voit roikottaa käsissä täällä edessä. Valvo, että olkapäät ei valahda alas. Sitten jos haluat tähän käsien avulla lisäpainoa, niin hidasta tahtia. Nosta kädet eteen. Imase napaa pikkasen selkärankaa kohti. Pieni jännitys sinne keskivartaloon. Aktivoi keskivartaloa ja lantion pohjan lihaksetkin on hyvä muistaa. Muista pitää olkapäät alhaalla. Selän luonnollinen notko saa ylhäällä aina olla, kun suoristat ylös. Ja tosiaan, älä päästä olkapäitä valahtamaan alas. 5, 4, 3, 2, 1. Jos sun tarvii pyöristää selkää, niin tee nopea pyöristys. Tuot kädet vaan alas ja roikotat niskaa päätä ja rullaat sieltä ylös.
Sitten jatketaan kyykyillä. Ihan tavalliset kyykyt. Vähän leveämpi kuin lantiolevyinen haara-asento, polvet ja varpaat auki. Ja muista, että jos sulla on enemmän varpaat auki, niin polvet avautuu myös saman verran. Eli alas ja ylös. Ja jos sulla on siellä hyvätempoinen musiikki taustalla, niin voit mennä sen tahtiin ja tehdä esimerkiksi joustoja. 3, 2, 1 ja ylös. 3, 2, 1 ja ylös. Muista suora selkä. Eli selkä kyllä kallistuu eteenpäin. Mutta taas olkapäät ei valahda eteen ja alas. Sama juttu kuin selkäkallistuksessa. Ja sitten jos tuntuu siltä, niin voit käydä ihan siellä syväkyykyssä asti. Jos meet ihan alas, niin se alaselkä toki pyöristyy sieltä. Mutta jos jäät ylemmäs, niin alaselkä pitäisi pysyä vähän suorempana. Ei saa pyöristää täältä alaselästä lähtien. Muutama viimeinen vielä. Ja 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Jalan nostot. Nilkka suorana, polvi suorana, joka suuntaan, molemmat suorana. Eli suorista nilkka, nosta eteen, sivulle, taakse. Nilkka suoraksi, nilkka suoraksi. Nilkka suoraksi. Olisikohan tämä nyt 5. Tehdään yhteensä 10 kummallakin puolelle. Eli sitten 5:stä alaspäin. 4, 3. Muista pitää selkä pystyssä ylhäällä suorana. 2 ja 1. Hyvä. Toinen puoli. Nilkka suorana, polvi suorana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Selkä pysyy pystyssä ylhäällä. Vaihdetaan uudestaan toinen jalka, toinen puoli. Koukista polvi, koukista nilkka. Eteen. 10. Koukista nilkka. Koukista nilkka. 9. Koukista edessä polvi. 8. 7. Vartalo pysyy pystyssä ylhäällä. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Ja vielä toinen jalka. Koukista nilkka, koukista polvi eteen, sivulle ja taakse. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3,
kaksi ja yksi. Hyvä. Ja ravistele. Vielä jatketaan ylhäältä. Noin lantiolevinen haara-asento. Kädet sinne, sormet korvien viereen, kädet ylös koukkuun. Kallista puolelta toiselle, pysäytä aina keskellä. Eli kallista, palauta. Kallista, palauta. Nyt keskivartalo tiukkana. Semmoinen pieni nipistys sinne keskivartaloon. Kallista, palauta. Sitten jos haluat tähän lisätehoa, niin nosta toinen käsi ylös vuorotellen. Pysäytä aina keskellä, lyhyt pieni pysäytys. Jos haluat tähän vielä vähän lisää tehoa, pidä molemmat kädet koko aika ylhäällä pystyssä suorana. Kallista, palauta. Kallista, palauta. Koita pitää olkapäät alhaalla. Eli rento, suora asento käsillä ylhäällä. Jännitä keskivartalo. Vielä vaan. Tehdään kummallekin puolelle vielä 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Päästä alas. Ja ravistele, pyörittele olkapäitä. Sitten, että joko tavalliset kyykyt uudestaan tai sitten askelkyykyt. Tavallisia kyykkyjä 20 kappaletta. Askelkyykkyjä 10 kummallekin puolelle. 9, 8, selkä pystyssä. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Ja toinen jalka eteen, toinen taakse. Jalat niin kuin junaraiteilla. Pitkä askel eteen. Ja taa 10, 9, 8, 7. Polvet ja varpaat eteenpäin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja ravistella. Sitten mennään alas. Selkälihaksia lisää. Päin maku. Otsa patjaan. Kädet voit tuoda sinne otsan alle. Nosta vuorotellen jalkaa ylös. Venytä samalla pituutta. Nosto ja lasku. Polvi mahdollisimman suorana. Jalka nousee sieltä etureidestä lähtien ylös. Sitten jos haluat raskaampaa, niin nosta molempia jalkoja samaan aikaan. Rauhallisempi tahti. Nosta. Nosta. Vielä vaan. Ylös, ylös. Vielä 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Ylävartalo. Kädet sinne vartalon viereen. Nosta ylös. Käytä kättä edessä. Vaihda toinen käsi ja alas. Nosta käsi eteen. Toinen ja alas. Käännä olkapäitä taakse. Ja alas. Nosta. Ja alas. Nosta.
ja alas. Nosta. Ja alas. Vielä viimeinen. Ja alas. Hyvä. Uudestaan jalat. Nosta koukista, nilkka koukista, polvi. Suorista molemmat, laske alas. Nosta koukista, suorista alas. Nosta koukkuun, suoraksi alas. Ja etureisi, polvi, samalla korkeudella koko aika, kun mihin olet sen nostanut sieltä ensin lattialta ylös. Nosta koukista, suorista alas. Nosta koukista, suorista alas. Kumpikin puoli vielä kerran. Viimeinen. Hyvä. Ylävartalo uudestaan. Kädet sinne pään kummallekin puolelle. Nosta suorista taakse. Palauta. Laske. Nosta. Vie taakse. Palauta. Laske. Nosta. Viettaa, palauta, laske, nosta, viettaa, palauta, laske, nosta, taakse, palauta, laske, nosta, taa, palauta. Vielä kaksi kertaa, nosta, palauta ja alas. Viimeinen kerta. Ja sit voit pyöristää selän. Kädet vaikka sinne jalkojen puolelle, niin saat selkää paremmin pyöreäksi. Käänny kokonaan toisin päin. Vatsalihaksia tähän väliin. Koukkuselin makuu. Jos haluat, voit tuoda sieltä aina toisen ja toisen käden vuorotellen niskan taakse lisätueksi tai sinne takaraivoon lisätueksi. Nosta ylös, kurota saman puolen nilkkaa kohti, vaihda keskelle alas. Nosta saman puolen nilkka, kurotus ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Vielä vaan. Kurota, kurota ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Anna mennä vaan. Nosta, kurota, kurota ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Nosta, kurota, kurota ja alas. Nosta viimeinen kerta ja alas. Hyvä. Sitten otetaan sieltä jaloille liikettä, alaraajalle liikettä. Tai sitten voit pitää tuota staattisessa asennossa. Keskiselkää kiinni lattiaan. Jännitä keskivartalo. Polvet siinä lantion yläpuolella, noin 90 asteen kulmapolvissa, kädet rentoina sivuilla. Pidä joko tässä, tai sitten lähdet suoristamaan sieltä jalkaa kohti lattiaa vuorotellen. Älä vie lattiaan asti, vaan kohti lattiaa. Ja selkä pysyy koko aika samassa asennossa. Mitä enemmän tiivistät sieltä keskiselkää kiinni lattiaan, sitä raskaampi, rankempi tämä liike on. Mutta ihan semmoinen selän luonnollinen asento on ihan ok, kunhan et päästä selkään notkolle. Eli suorahko tai suora asento, ei notko selkään missään nimessä. Eli viet sieltä jalkaa kohti lattiaa ja palautat. Jalka kohti lattiaa ja palauta.
Vielä vaan. Alas ja palauta. Alas ja palauta. Alas ja palauta. Vielä 4 kertaa. Toinenkin puoli. 3 kertaa. Toinenkin puoli. 2 kertaa. Toinenkin puoli. Ja viimeinen kerta. Ja toinen puoli. Ja sit voit laskea jalat lattialle. Venyttää itsesi oikein pitkäksi. Venyttää pikkasen sieltä vatsalihaksia. Hyvä. Käänny toiselle kyljelle. On melkein viimeisten lihaskuntoliikkeiden aika. Ylävartalo alhaalla, jalat riittävästi koukussa. Simpukkaliike, avaa sieltä polvea auki ylös kohti kattoa. Ei haittaa, vaikka ei avautuisi kattoon tai kattoon suoraksi kohti kattoa, vaan avaat just sen verran, kun saat sitä auki sieltä. Ja älä päästä vartaloa kaatumaan sinne taaksepäin. Varpaat, kantapäät pysyy siellä kosketuksessa toisiinsa. Ylävartalo rentona. Ja alavartalo ei kaadu sinne mukana. Kuinkahan monta mulla on tehty? Sanotaan, että 5 on nyt tullut täyteen. Tehdään siis vielä 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Pikaisesti vaihdat toiselle puolelle. Me tehtiin kyllä varmaan vähän enemmän kuin 10 yhteensä. Tehdään tälle puolelle 12. Eli samanlainen asento. Älä anna vartalon kaatua sinne taakse. Avaa polvi. 12. 11. 10. Vielä vaan. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Sitten käännyt vielä toisinpäin napa kohti lattiaa. Tai itse asiassa tehdään helpotettu versio ensin. Sivupunnerrukset, kylkipunnerrukset. Eli oot tämmöisessä puolittaisessa istuma-asennossa. Sitten kädet sinne kyljen puolelle ja tästä punnerat alas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja sitten pikaisesti vaihda toisinpäin. Sama tahti, eikö niin? 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3. Älä anna pään roikkua. 2, rintakehä kohti lattiaa, ei nenä, 1. Sitten jatkat joko toisella kyljellä uudestaan niin kauan, kunnes mä sanon, että vaihto, tai tavalliset punnerrukset. Hyvä lapatuki, niska selkärangan jatkeena, älä anna pakaroitten roikkua alhaalla. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Vaihda toinen puoli, jos punnerat sivuttain. 4, 3, 2 ja 1. Ja sitten venytetään kädet pitkälle eteen, otsa kohti patjaa. Otetaan vielä yksi. Polvi seisontaan. Kädet selän taakse tai rintakehän eteen. Selän takana on ehkä pikkasen helpompi. Älä taita lantiosta, taita polvista. Tämä on vaihtoehtona. Myös tämä on vaihtoehtona.
Kädet edessä helpottaa eniten. Eli polvista niskaan asti vartalo suorana. Olkapäät alhaalla, pitkä niska. Ja mene vaan pikkasen, jos tuntuu siltä, että et välttämättä pääse takaisin ylös. Tai jos vartalo uhkaa taittua lantion kohdalta. Vielä vaan taakse, takas, taakse. Tämä on haastavin näistä vaihtoehdoista. Tehdään vielä 4, 3, 2. Ja viimeinen vielä. Hyvä. Ja sitten venyttelyiden vuoro. Ota sieltä konttausasento, pyöristä selkä, katse kohti napaa. Notkista selkä, katse eteen. Pyöristä selkä. Koukista nilkat, nosta polvet irti lattiasta, kulmanoja. Työnnä rintakehää kohti varpaita. Voit koukistella polvia, nostella kantapäitä tai tehdä pumppaavaa liikettä rintakehää kohti varpaita. Hyvä. Polvet takas lattiaan. Nilkat suoraksi, kävele käsillä eteenpäin. Lantiota alas. Vatsan seutu lantio ihan rennoksi. Älä nojaa olkapäitten päällä, vaan nosta olkapäillä ylös. Ja uudestaan konttausasentoon, pyöristä selkä, katse napaan. Palauta keskelle, tuo jompikumpi jalka eteen koukkuun. Tuo kämmenet sinne jalan sisäsyrjän puolelle, jos ne ei ole ollut siellä. Tuo etumaisen jalan puoleinen käsi sinne etumaisen jalan polven tai reiden päälle. Kierrä. Ota tukea sieltä jalasta. Katse sivulle tai ylös. Palauta. Suorista etumaista jalkaa. Nilkka suorana. Lantio suoraan eteenpäin. Älä nojaa sinne takimmaisen jalan polven puolelle. Koukista nilkka. Ja sitten viet kädet vielä sinne etumaisen jalan ulkosyrjän puolelle. Hyvä. Nosta vielä sieltä ylös, koukista etumaista jalkaa vähän enemmän ja nostat vartalon ylös lonkan koukista ja venytystä vähän paremmin. Hyvä. Sitten mennään sinne toiselle puolelle. Mikä meillä oli ensin? Oliko meillä tämä? Oli. Kämmenet sinne jalan sisäsyrjän puolelle. Etumaisen jalan puoleinen käsi sinne polven päälle, reiden päälle. Kierrä. Palauta kierto. Suorista etumaista jalkaa. Älä vie painoa liikaa sinne takimmaiselle jalalle, vaan tasapuolinen paino, tasapuolisesti paino siellä. Siellä lantiolla etumainen jalka, nilkka suorana. Koukista etumaisen jalan nilkkaa. Ja vie kädet sinne etumaisen jalan ulkosyrjän puolelle. Hyvä.
Sitten tuot sieltä etumaista jalkaa lähemmäs koukista, nosta ylävartalo ylös lonkan koukista ja venytys. Voit kiertää vähän selkää ylävartaloa sinne etumaisen jalan puolelle. Hyvä. Tuu kyykkyyn, leveä asento. Kädet sinne jalkojen sisäsyrjän puolelle, kämmenet yhteen, avaa kyynärpäillä polvia. Tuu istumaan alas, salmiakkiasento, polvia auki, jaloista varpaista kiinni käsillä, suorista selkää, nojaa eteen. Avaa jalat. Suorista selkää auttamalla käsillä sieltä selän takaa. Nojaa eteen. Jos haluat, voit tuoda kädet sinne etupuolelle lisäpainoksi. Nosta selkä ylös, taivuta sivulle. Ja toinen puoli. Nosta ylös, käännä rintakehää jompaa kumpaa jalkaa kohti ja kurota sinne vastakkaisella kädellä vähän enemmän. Toinen käsi voi olla siellä taaempana tukena. Palauta keskelle ja toiselle puolelle sama, käännä rintakehää sinne jalkaa kohti, venytä. Nosta ylös, tuo jalat eteen, suorista selkää, voit auttaa sitä selkää suoraksi käsillä sieltä takaa ja venytä eteen, istuinluut kunnolla sinne lattiaan, edelleen voit jättää ne kädet sinne selän taakse tai sitten tuoda eteen ja otat kiinni siitä, mistä saat. Ja tärkeää on, että viet ensin sieltä alaselkää vatsaa eteenpäin. Sitten vasta keskiselkää ja sitten jos haluat, niin voit myös kurottaa ylävartalolla sinne eteen ja päätä sinne kohti jalkoja. Ja rullaile sieltä ylös. Koukista toinen jalka, vastakäsi jalka ote. Työnnä jalalla eteenpäin, selällä taaksepäin, käsivarteen yläselkää venytystä. Ja vaihda toinen puoli, vastakäsi jalka ote, työnnä selällä taaksepäin, jalalla eteenpäin. Hyvä. Koukista. Toinen jalka toisen yli. Suorista selkä. Ota vastakkaisella kädellä sieltä polvesta kiinni, koukkujalan polvesta kiinni tai sitten ihan kyynärpäällä sieltä kiinni. Kierrä sivulle. Pakaran puolelle venytystä, selkään kiertoa. Otetaan toinenkin pakara venytys tai sinne pakaroiden puolelle venytys, venytystä tekevä liike tai asento vielä myös, jos tuntuu siltä, että tämä ei venytä. Ja vaihda toinen. Suorista selkä, vastakäsi jalka ote ja kierrä. Palauta. Selin makuun. Nilkka polviasento. Avaa ensin lonkkaa. Ja sitten tuot sieltä molemmat jalat kohti rintakehää. Koita silti suoristaa selkää tai selkää jopa notkolle sinne lattialle, niin saat paremmin sinne pakaran puolelle venytystä.
Ja vaihda toinen. Ai niin, ja sitten siinä oli se lonkan avaus. Otetaan se nyt vaikka tähän kohtaan, eli alempi jalka alas lattiaa ja sitten avaat lonkkaa. Joko kädellä tai jalkalihaksilla tai molemmilla. Hyvä. Käänny toiselle kyljelle. Ensimmäinen vaihtoehto etureisivenytykseen. Oot siellä kylkimakuulla, alempi jalka riittävästi koukussa niin, että pysyt helposti siinä kyljellä ja sitten päällimmäinen jalka koukkuu nilkasta kiinni ja tästä rintakehästä sinne polveen asti suora linja mielellään. Toinen vaihtoehto on, että nouset istumaan, kantapää pakaran viereen ajaa taakse tai sitten joku näiden väliltä vaihtoehto, eli täältä voi nousta vähän ylemmäskin ja sitten voi kaataa sinne taaksepäin niin, että saat sinne jalkaa paremmin lattiaa kohti. Vaihda toiselle puolelle, eli joko kylki, maku, kylki, kyynärnoja tai nouset kokonaan ylös, kantapää pakaran viereen nojaa taakse tai sitten tästä asennosta. Kallistat sinne taakse ja sit saat lattiasta apua tähän venytykseen. Eli tämmöinen on yksi vaihtoehto, mistä asennosta vaan saat parhaiten sinne etureiteen venytystä tai sitten vaikka molemmat jalat koukkuu ja sitten nojaa taakse. Ja mitä suoremmaksi saat lantiota, suoremmaksi saat selkää, sitä paremmin venyy täältä. Jos päästät selkää kauhean notkolle, niin silloin ei veny. Eli lantiota suoraksi, suora linja täältä, tai mielellään vaikka tähän kohtaan vähän tämmöistä lommua näin päin, ei siis notko selkää mieluusti. Okei, nouse sieltä ylös istumaan. Ota sieltä kyynärpäästä kiinni, käsi ristiin rintakehän yli. Avaa kädet ja toinen puoli. Olkavarteen venytystä voi olla, että tuntuu vähän hartian puolellakin, voi olla, että tuntuu vähän yläselän puolella. Jos joku näistä venytyksistä ei tunnu missään tai ei tunnu siellä, missä mä sanon, niin toivottavasti sitä seuraa venytys tuntuu edes jossain kohtaa. Hyvä. Kädet ylös, kyynärpäästä kiinni, ojentaja. Ja vaihda toinen. Hyvä, kädet alas. Unohtu sanoa, että istu ihan millaisessa asennossa vaan, missä sulla on hyvä istua, missä selkä on suorana. Tuo kädet taakse, röyhistä rintakehää eteen, nosta nenää ylös. Tuo kädet eteen, sormet ristiin, kämmenet yhteen ja kämmenet käännät eteen. Työnnä kämmenillä eteenpäin, käsillä eteenpäin, työnnä selällä taaksepäin ja sitten viet sieltä sivulle ja toiselle sivulle muutaman kerran. Palauta alas, pyöräytä olkapäät taakse, vielä uudestaan kylkitaivutus ja toiselle puolelle nosta ylös, olkapäät taakse ja alas, käännä päätä muutama kerta puolelta toiselle jätä keskelle, kallista päätä puolelta toiselle. Jätä keskelle, nyökkää eteen, nosta nenää ylös. Jätä keskelle, risti kädet kyynärpäitä myöden, kiepauta toistensa ympäri, paina alas. Ja kallista sivulle, eteen sivulla ja takas.
Vaihda kädet ristiin toisinpäin. Paina alas ja kallista päätä eri suuntiin. Hyvä. Avaa kädet. Pyöräytä olkapäät taakse ja vielä viimeinen venytys. Kallista pää eteen. Jos haluat, niin kädet takaraivon päälle lisäpainoksi. Tuo kädet alas. Palauta pää keskelle. Olkapäät taakse. Ja kiitos.